Tervetuloa takaisin Simple Finnish Stories-kanavalle. Muistatko, mihin edellinen videomme päättyi? Matti ja Tiina sopivat lähtevänsä viikonloppuna metsään poimimaan sieniä. No, kaikki ei mennyt aivan suunnitelmien mukaan. Tänään minulla on sinulle hieman pidempi tarina. Tämän videon taso on B1-B2, eli käytämme hieman rikkaampaa ja edistyneempää suomen kieltä. Matti joutuu metsäretkellä pieneen onnettomuuteen ja pääsemme seuraamaan hänen matkaansa suomalaisessa terveydenhuollossa. Tämä video on täydellinen sinulle, jos haluat oppia tärkeää sanastoa ensiavusta, päivystyksestä, lääkärissä käymisestä ja sairauslomasta. Ota mukava asento, laita tekstitykset päälle ja kuuntele rauhassa. Aloitetaan. Näytös 1. Sieniretki alkaa. Oli kulunut vain muutama päivä siitä, kun Matti ja Tiina olivat istuneet ravintolassa ja sopineet yhteisestä viikonloppuretkestä. Lauantai-aamu valkeni aurinkoisena. Koska kummallakaan ei ollut omaa autoa, he olivat matkustaneet paikallisbussilla kaupungin laitamille, missä alkoi laaja ja tiheä havumetsä. Matti oli pukeutunut uusiin kumisaappaisiin, jotka tuntuivat hieman jäykiltä hänen jaloissaan. No niin, Matti. Tervetuloa suomalaiseen sienimetsään. Muistatko vielä, mitä minä opetin sinulle niistä sienistä? Totta kai. Keltavahvero, eli kantarelli, on keltainen ja herkullinen. Punainen sieni, jossa on valkoisia pilkkuja, on kärpäsieni, ja se on erittäin myrkyllinen. Minun tehtäväni on etsiä keltaisia sieniä. Juuri niin. Pidä silmät auki. Kantarellit piiloutuvat usein sammaleen ja kuolleiden lehtien alle. Maasto täällä on aika epätasaista, joten ole varovainen, ettet kompastu kiviin tai puun juuriin. He kävelivät syvemmälle metsään. Ilma tuoksui kostealta maalta ja havupuilta. Matti katseli ympärilleen keskittyneenä. Yhtäkkiä, noin 20 metrin päässä, hän huomasi suuren, kirkkaan keltaisen sienen, joka kasvoi suuren kuusen juurella. Se oli valtava. Matti halusi näyttää Tiinalle, että hänkin osaa löytää sieniä, jotka kelpaavat syötäviksi. Tiina, katso! Tuolla on maailman isoin kantarelli. Minä menen poimimaan sen. Matti lähti juoksemaan kohti kuusta innoissaan, katsomatta tarkasti jalkoihinsa. Sammaleen alla oli paksu ja liukas männyn juuri. Matin oikea saapas osui juureen ja hänen jalkansa vääntyi luonnottomaan kulmaan. Kuului ilkeä raksahdus ja Matti kaatui raskaasti maahan. Auts! Minun jalkani sattuu aivan valtavasti. Matti, mitä tapahtui? Kävikö sinulle pahasti? Minä astuin johonkin juuren päälle.
Nilkka vääntyi ympäri. Kipu on aivan sietämätöntä. Minä en pysty liikuttamaan nilkkaani yhtään. Älä liikuta sitä. Anna minun katsoa. Herranjestas, Matti, sinun nilkkasi turpoaa silmissä. Se on jo aivan sininen. Meidän täytyy saada sinut lääkäriin, mutta et todellakaan pysty kävelemään useita kilometrejä takaisin bussipysäkille. Minä soitan hätäkeskukseen. Tiina kaivaa puhelimen taskustaan ja näppäilee numeron 112. Puhelu yhdistyy nopeasti. Hätäkeskus, kuinka voin auttaa? Moi, nimeni on Tiina Laine. Olemme täällä Sipoon Korven metsässä, lähellä Kuusijärven ulkoilureittiä. Ystäväni kaatui pahasti ja loukkasi nilkkansa. Hän ei pysty kävelemään ja jalka on todella turvonnut. Epäilen, että se saattaa olla murtunut. Selvä. Oletteko kaukana lähimmästä autotiestä? Pystytkö antamaan minulle tarkat koordinaatit puhelimesi karttasovelluksesta? Kyllä, hetkinen. Olemme noin 300 metrin päässä pysäköintialueelta. Koordinaatit ovat. Kiitos. Laitan ambulanssin tulemaan sinne välittömästi. Pitäkää potilas lämpimänä ja paikoillaan. Älkää yrittäkö riisua hänen kenkänsä, jotta murtuma ei siirry. Ensihoitajat ovat perillä noin 15 minuutissa. Kiitos paljon. Me odotamme täällä. Ambulanssi on tulossa, Matti. Yritä hengittää rauhallisesti. 15 minuuttia tuntui Matista ikuisuudelta. Kipu sykki nilkassa jokaisella sydämen lyönnillä. Lopulta he kuulivat oksien rätinää ja 2 ensihoitajaa saapui paikalle kantaen mukanaan lääkelaukkua ja taitettavia paareja. Päivää. Oletko sinä Matti? Kuulimme, että täällä on käyty vähän rajummalla sieniretkellä. Katsotaanpa sitä jalkaa. Päivää. Kyllä. Tein pienen virhearvion maaston suhteen. Leikataan saapas varovasti auki, jotta emme liikuta nilkkaa turhaan. Laitamme sinulle samalla suonen sisäisen kanylin kämmen selkään, niin saat vahvaa kipulääkettä. Sitten nostamme sinut paareille ja viemme suoraan sairaalan päivystykseen röntgenkuviin. Kipulääke alkoi vaikuttaa nopeasti ja Matin olo helpottui hieman. Ensihoitajat nostivat hänet ammattitaitoisesti paareille. Tiina kantoi Matin reppua ja seurasi perässä, kun he kantoivat Matin kohti odottavaa ambulanssia. Sieniretki oli ohi, mutta ilta suomalaisessa terveydenhuollossa oli vasta aluillaan. Näytös 2. Päivystyksessä. Ambulanssin saavuttua sairaalan päivystykseen ensihoitajat työnsivät Matin paareilla sisään kirkkaasti valaistuun aulaan. Päivystyksessä oli lauantai-aamun tapaan ruuhkaista ja hieman kaoottista. Ihmisiä istui odotustilassa ja hoitajia kiiruhti käytävillä edestakaisin. Tiina oli saapunut sairaalaan taksilla ja odotti jo aulassa huolestuneen näköisenä. Ensihoitajat siirsivät Matin pyörätuoliin ja veivät hänet triage-huoneeseen, jossa tehdään hoidon tarpeen arviointi. Iltaa. Olen sairaanhoitaja Sari. Ensihoitajat kertoivatkin jo, että sieniretki päättyi tapaturmaan. Saisinko aluksi sinun henkilötunnuksesi, jotta saan tietosi auki koneelle? Iltaa. Se on 1, 2,
0, 5, 9, 0, viiva, 1, 2, 3, A. Kiitos. Mittaan sinulta nyt ensin vitaalielintoiminnot, eli verenpaineen, sykkeen ja happisaturaation. Laitan tämän saturaatiomittarin sinun sormeesi ja verenpainemansetin olkavarteen. Se puristaa hetken. Happisaturaatio on erinomainen, 99%. Verenpaine on hieman koholla, 145/90. Se on aivan normaalia, koska sinulla on varmasti kipuja. Syke on 90. Miten kuvailisit kipuasi nyt asteikolla 0–10, jos 0 on kivuton ja 10 on pahin kuviteltavissa oleva kipu? Silloin, kun kaaduin, kipu oli ehkä 10. Mutta nyt, kun sain ensihoitajilta suonen sisäistä kipulääkettä kanyylin kautta, kipu on ehkä tasolla 5. Hyvä, lääke siis puree. Jalkasi on todella turvonnut ja mustelmilla. Laitan sinulle lähetteen röntgeniin ja kirjaan sinut lääkärin jonoon. Voit mennä odotusaulaan. Me kutsumme sinut nimellä. Oletko koskaan miettinyt, miten ymmärtäisit suomalaista terveydenhuoltoa paremmin? Tai onko unelmasi työskennellä hoitajana tai lääkärinä Suomessa? Sairaalassa käytetään paljon erikoissanastoa, aivan kuten äskeisessä kohtauksessa. Olen juuri julkaissut uuden hoitotyön suomea erikoisoppaan. Se opettaa sinulle kaiken tarvittavan. Miten kohtaat potilaan, miten raportoit lääkärille ISBAR-mallia käyttäen ja mitä osastoslangin sanat, kuten rapsa tai heikossa hapessa, tarkoittavat. Oppaassa on myös todella kätevä kuvasanakirja lääketieteellisistä välineistä. Löydät linkin oppaaseen tämän videon kuvauksesta. Mutta nyt katsotaan, mitä Matin nilkalle tapahtuu. Matti rullasi pyörätuolillaan odotusaulaan, Tiinan viereen. Odotettuaan tuskastuttavat 2 tuntia kaiuttimista kuului vihdoin Matin nimi. Hänet ohjattiin lääkärin vastaanottohuoneeseen. Terve Matti, olen päivystävä lääkäri. Katsotaanpa tuota sinun nilkkaasi. Saanko ottaa sukan varovasti pois? Totta kai. Nilkka on vähän kosketusarka. Olet oikeassa. Tällä ulkokehräksen kohdalla on selvää arkuutta. Pystytkö varaamaan jalalle yhtään painoa? Eli pystytkö seisomaan sen päällä? En missään nimessä. Se pettää heti alta. Selvä. Tunnustelun perusteella epäilen, että siellä saattaa olla murtuma. Laitan lähetteen päivystyksen röntgeniin. Käy siellä ja katsotaan kuvat sen jälkeen yhdessä. Hoitaja auttaa sinut sinne. Matti vietiin röntgenosastolle, missä röntgenhoitaja otti nilkasta kuvat 2 eri suunnasta. Kuvaus oli ohi nopeasti, mutta pyörätuolissa istuminen alkoi väsyttää Mattia. Matin palattua lääkärin huoneeseen lääkäri katseli tietokoneen ruutua vakavana. No niin, Matti, kuvat ovat valmiit. Kuten näet tästä ruudulta, nilkan ulkosyrjän luussa on selvä murtumalinja. Hyvä uutinen on se, että murtuma on siisti ja asento on hyvä. Se tarkoittaa, että meidän ei tarvitse leikata nilkkaasi vältyt leikkaukselta, mutta jalka täytyy kipsata. Laitamme siihen kipsin noin 6 viikoksi, jotta luu luutuu oikein. Hoitaja tulee pian kipsaamaan jalan ja antaa sinulle kotiutusohjeet. Kirjoitan sinulle samalla reseptin vahvaa tulehduskipulääkettä. Näytös 3. Kipsaus ja kotiutus. Matin odottaessa kipsaushuoneessa hän ehti pohtia elämän arvaamattomuutta. Yhtenä hetkenä olet etsimässä sieniä aurinkoisessa metsässä
ja seuraavana hetkenä istut sairaalassa odottamassa kipsiä. Pian huoneeseen astui sairaanhoitaja, mukanaan rulla lasikuitukipsiä ja muuta tarpeistoa. Hei Matti, olen sairaanhoitaja Minna. Lääkäri kertoikin jo, että nilkassasi on murtuma. Laitetaan tähän nyt tukeva kipsi. Tämä on modernia lasikuitukipsiä, joka kuivuu ja kovettuu todella nopeasti. Sinun pitää kuitenkin muistaa, että tälle jalalle ei saa varata painoa ollenkaan ensimmäisten viikkojen aikana. Ymmärrän. En kyllä muutenkaan haluaisi astua tämän päälle. Se on sen verran arka. Hyvä. Tässä on sinulle kyynärsauvat. Katsotaanpa, että ne ovat oikean pituiset. Kokeilepas nousta seisomaan varovasti. Ota paino terveelle jalalle ja käytä näitä sauvoja tukena. Hienoa, juuri noin. Kotiin päästyäsi muista pitää jalkaa mahdollisimman paljon kohoasennossa, jotta turvotus laskee nopeammin. Selvä. Kohoasento ja kyynärsauvat. Entä tuo kipu? Voinko hakea siihen jotain lääkettä? Kyllä, lääkäri kirjoitti sinulle reseptin sähköiseen järjestelmään. Voit hakea reseptillä vahvaa tulehduskipulääkettä mistä tahansa apteekista näyttämällä Kela-korttia. Tässä on lisäksi tämä tärkein paperi, eli lääkärin todistus työnantajaasi varten. Olet sairauslomalla tasan 6 viikkoa. 6 viikkoa? Voi ei! Minun täytyy varmaan soittaa pomolleni heti, kun pääsen tästä odotusaulaan. Kiitos paljon avusta, Minna. Puhelu pomolle ja kotimatka. Matti kiitti hoitajaa ja nilkutti hitaasti ja kömpelösti kyynärsauvojen avulla takaisin aulaan, missä Tiina jo odotti häntä. Ennen kuin he lähtisivät kotiin, Matin oli hoidettava yksi epämiellyttävä velvollisuus. Hän kaivoi puhelimen taskustaan ja soitti pomolleen Kirsille. Kirsi puhelimessa, moi. Hei Kirsi, Matti täällä. Anteeksi, että häiritsen sinua viikonloppuna, mutta minulla on huonoja uutisia. Olen tällä hetkellä sairaalan päivystyksessä. Kompastuin metsäretkellä ja minun nilkkani murtui. Lääkäri määräsi minut sairauslomalle peräti 6 viikoksi. Voi ei Matti, kuulostaapa ikävältä, otan osaa. Mutta älä suotta murehdit töistä nyt, pääasia on, että jalkasi paranee kunnolla. Terveys on aina etusijalla. Kiitos ymmärryksestä. Minulla on tässä lääkärin todistus. Miten minun pitää toimia sen kanssa? Ota siitä vain selkeä valokuva älypuhelimellasi ja lähetä se minulle sekä palkanlaskentaan sähköpostilla. Me hoidamme loput, palkan maksu menee normaalin työehtosopimuksen mukaan. Jos sairauslomaa jostain syystä pitkittyy, sinun täytyy myöhemmin hakea Kelan sairauspäivärahaa, mutta meidän HR-osastomme kyllä neuvoo sinua siinä. Tämä selvä. Mä laitan kuvan todistuksesta heti huomenna aamulla. Nyt mä yritän päästä taksilla kotiin. Nähdään, yli kuukauden päästä. Lepää rauhassa ja pikaista paranemista, Matti. Hei hei! Puhelun jälkeen Matti kääntyi Tiinan puoleen. Tiina oli sillä välin tilannut heille taksin. Taksin pitäisi olla täällä
aivan pian. Minä voin tulla sinun luoksesi yöksi, jotta voin auttaa sinua iltatoimissa ja käydä hakemassa lääkkeet apteekista. Miltä jalka tuntuu nyt? Tässä kipsissä se tuntuu itse asiassa paljon paremmalta. Kipu on lievempi, kun nilkka ei pääse liikkumaan. Mutta mun täytyy myöntää yksi asia. Mikä asia? Se yksi ainoa kantarelli, jota kohti lähdin juoksemaan, se taisi tulla aika kalliiksi. Seuraavan kerran mä ostan sieneni suoraan torilta, niin kuin normaalit ihmiset. Se saattaa olla ihan viisas päätös. Tule, taksi odottaa ulkona. Näin Matin ja Tiinan jännittävä sieniretki päättyi. Matti oppi paljon uutta paitsi sienestämisestä, myös suomalaisesta terveydenhuollosta ja työelämän pelisäännöistä. Seuraavat 6 viikkoa hän viettäisi sohvalla, jalka visusti kohoasennossa. Jos sinä haluat oppia lisää sairaalasanastoa ja ymmärtää hoitajien puhekieltä yhtä hyvin kuin Matti, muista tutustua uuteen Hoitotyön Suomea oppaaseen. Linkin löydät videon alta. Nähdään ensi kerralla, toivottavasti terveemmissä merkeissä. Moi moi!